sinne. Joo, mene vaan, niin saadaan käsi pois suusta. Tää on vähän auttaa. Se jännitys laukesi. Vähän asti kesti, niin nyt se levisi. Pysähdy siihen. Tänne päin. Se voi olla tai sitten. Nyt pidätte hausella. Tässä sillä oli painetta kerätyössä asiaa, että vähän reagoi, mutta Pussan puolella ihan selkeästi laukaus kokematon. Tietysti jos niitä kuulee enemmän, niin kyllä siihen alkaa sitten tottuu eri lailla. Vähän reagoi siihen. Luokset päästä diskoiraan hyvän takia luokset koska avoin. Tämä sama jälkeen se on edelleenkin. Vähän ennenkin sitä jopa. Tuo kovuus, eli se muisti, miten se muistaa näitä ikäviä asioita. Se on hieman pehmeä, se vähän muistaa, vähän vaikuttaa, mutta ei juuri sen enempää. Että tosi siisti väistävyys oli enemmän. Miten se näkee sitten, että se vähän muistaa. Temperamentti, miten se huomaa asioita, miten se reagoi niihin oikea-aikaisesti, oikealla tavallakin vielä. Se on uskolme vilkas. Paras mahdollinen tässä. Ja hermot. Pikkasen hermosta niin kuormittuu tässä testin aikana, mutta ei mitenkään sanottavasti, että olisi mitenkään huomattu. Hermot on ihan hyvä, se on hieman rauhaton, missä ei ole vikaa. Taisteluhalu, miten leukojen lihakseen käyttää, taistelakseen jostakin, pitääkseen kelponsa. Se ihan kohtuullisesti sillä mitä on.
liikkeet ei ollut mitään semmoista kauhean ihmeellistä, mutta Kelkalla sitä taisteluhalua sitten näkyy, että on siellä olemassa. Puolustushalu, miten se sinua puolustaa. Haluja on todella paljon. Sitten vähän rakenteita sillä lopussa. Se on +3 kohtuullinen hillitty. Tässäkin tosiaan kun se hyökkää muuttuu ystävällisesti, niin sehän on jäänyt kivaa. Elämä taas sujuu. Vaikka vähän jännitti vielä sinne. Ja toi terävyys eli seinällä, miten se itsensä puolustaa, niin siinä on ihan hyvin vastaan. Sitten kun tullaan tarpeeksi lähelle, niin sitten se päättikin, että ollaankin ystävällisiä. Tää on paljon kivempaa. Ja niinhän se pääsi sillä niin siihen tavoitteeseensakin. Se on +3 kohtuullinen ilman jäljellä jäävää hyökkäyshalua. Eli tosiaan kun sen kepi heittää pois, niin se on ylivystävä. Toimintakyky, miten koko rata sujuu. Ja sitten erikoiskokina on se kelkka ja pimeä huone. Pikkasen oli kelkalla vaikeuksia ja pikkasen pimeässä, mutta ei niin juurikaan. Viset koko radan kuitenkin selvittää tänä päivänä ja se on +1 kohtuullinen. Eli tästä tuli pluspisteitä 174 ja miinukset taas puuttuu täältä edelleenkin. Se oli ihan mainio. Mitenkään kohta rasittunut vieläkään tässä. Ihan